jälkeen. Kummas kädessä pidät? Oikeassa varmaan. Okei. Okay. Nyt lähtee Malmin kartanon portaat. Kevyttä on, ei tunnu missään. Joo. Unohdin laskea. Eikö ne voi laskea videolta sitten? Ei herranjumala. Ei saatana. En ikinä päästä ylös. Eikö? Miksei? Ei tosiaankaan. Hyvin on energiaa. Jos nyt ensimmäiselle tasolle vielä edes. Älä liiku. Lepo. Mikä taas Anne? Hyppääks mallas? Joo. Onks ihanaa? Mitä se on jo ylhäällä? Jatkuuks nyt? Joo. Jos me nopeutetaan tätä videota tarpeeksi, niin sitten menee minuutti rikki. Älä kurista mua. Sori. Tänään on sit hyvä venetellä jalkoja. Joo. Tauko. Kyllä tää tylsältä rupeaa näyttämään korkealta. Ei mua vaan hengästytä yhtään. Älä hyppää ihan. Se varmasti kytyy. Joo. Ja ainakaan tarvitse käskeä hengittämään. Pari askelmaa vaan tokaan tasanteeseen. Ihan kevyttä.
Espanjan puolelle. En tiedä, eikö tää ollut? Varmaan jotakuinkin. Vasta. Niin. En mä tiedä, onko se viimeinen stintti sitten niinku lyhyempi. Se voi olla loivempi. Mutta ainakin näyttäisi olevan tää niinku viimeinen. Tai siis tää seuraava on vielä saman mittainen kuin äskenen. Ja haluaisi puhtia. Jaksaa. Sun ei näkään kannustaa tehoa heti. Ruva siipuu. Ei tosiaankaan. No. Mitä? Stoppi. Hienot maisemat täältä. Jatkuuko? Jatkuuko sinä tähän? Mä käydä. Sä et oo kuvannut, et sä vaan sä oot mun selässä edes. Oon mä sillä näyttänyt, että... Ei se niku... lohduta. Ei kukaan uska. Ei herra jumala, ne loppuilta. Siisti. Ihan ei päästä olla 8 minuutin. Vähän vielä petrattavaa. Päästäänkö? Nyt jos sprinttaat viidessä kuussa, niin... Ei! Kaidan loppu! Noniin. Ihan kevyttä. Hei, tää oli hei uusi maailmanennätys tässä lajissa. Ei ole vielä puolisoselässä. Miehen kannan. Niin. Ei ainakaan niin päin. Niin. Kuka muu haluu kokeilla? Nyt rikkoa 8 minuuttia. Yeah. Nyt mä voin juosta ilman suone. Kerran. Kevesti menee. Vai jastaaks yhdessä? Joo. Sä voit ottaa kameran, koska sä jäät jälkeen. Niin vielä. Kiitos. Juhu, mennään vielä tänne ihan yhdessä. Näin telinen voimistelee ja kiipää. Just niin. Malmin kartanon huipulle. Just niin. Jee! Nyt katsotaan kuinka nopsaa kumpikin pääsee omin voimin Malmin kartanon portaat ylös. Ha! Paitsi et mä en kyllä koklaa. Nyt.
No en mä nyt ton jälkeen jaksa vetää täysillä. Noni. Entä sun perus? Ootteks te nelos nyt? Joo. Vai? No mee vaan. Joo, kyllä. Noni. Joo. Eikö tää oli hirveen vaikeasti? Oliks kiva? Ei. Miksei? Mikä tässä oli? Melkein puolivaisema ja jotenkin totaalistoppi.